jaksa kattoo sun naamaas. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Hei, ei kato, en mä korjaa mopoja. Ei kun, YKK, ne, ei, kyllä se varmaan auto on. Mä katsoin, että se on mopo ensin, joo. Sori, ei mitään. Vitun dorka. Mene säkin kotiin. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä toi aika hirveetä skeidaa on, kun mä katson tätä sun rusinapullaas tässä, mutta... jos me tietty hinnasta sovitaan, niin ehkä me saadaan tästä... No, sanotaan rusinaton pulla, ainakin. No niin, tuut sit niinku tänne tuulaan mun aikaa sulle, jos niinku rahaa, millä sä maksat tän korjauksen. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Hei, ei kato, en mä korjaa mopoja. Ei kun, YKK, ne, ei, kyllä se varmaan auto on. Mä katsoin, että se on mopo ensin. Hei, sä voit ottaa tuon mun ferkun lainaa, että pääset kotiin, mut oo sit tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika... Vitu mulkku. Ai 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 ai. Rätä näet sinä perkele kolle, on siitä venne rahaa. Vitu mulkku. Me vittu. Ah,
Mene säkin kotiin. Satana. Sinut tänne kirkonkylälle lennättiin. Vitu dorkka. Minä kyllä voit hakkee muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelepa. Eiku hetkinen, etpä voikka. Minun pitäis tuo pupi aukasta ihan... Mene säkin kotiin. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytäis... Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän promonsa kanssa tänne riehuma? Ei vittu, mehän nyt vittu jo.
paska. Yeah.